36 vuonna. Jyväskylä Lalliene ensimmäinen. Ratakolme varokaa, siellä auto poikittaa tiellä. Ratakolme, auto poikittaa tiellä. Olin ensimmäinen kuski. Otetaanko tää kypärä pois? Saattaa olla tässä se, mistä mä tulin. Laitetaan mennä tästä tonne. Tässä kun eilis. Kestää vielä. Ei se eilen oikeesti tapahtunutkaan. Pivellit. Eli niin sanotusti siitä mistä aita on matali. Ei ollut halloja vielä silloin. Se tehtiin siihen siksi, ettei tosta ajaa ulos. Tässä on 5 vuotta. Päivän vei. Tässä on 5 vuotta. Tää on sydämestä. Mikä siihen oikein tuli siinä kohtaa? Mä löin jarrut lukkoon heti. Mä tuolta tulin. Jarrut lukkoon. Tästä auto pyöri. Joo, tässä ei oo puutakaan enää. Siinä oli se maatu. Ja mä menin tonne. Ambulanssikuski tuli mua sitä hakee ja sanoi, että onnea matkaa. Tai siis onnea matkassa. Vilkut on paskana. Muoviosat on paskana. Hinausylitys meni päätteessä. Laakerit on paskana. Helmat on paskana. Katalysaattori toimii. Jarrut on paskana. Tässä. Painoin niin kovaa jarrua kuulematta nestesäätimet räjähti. Ja tää on edelleen huutonesista 30. Tää toimii. Tässä hio ja maalat. Hitsat humpi. Mut joo, se on siellä varmaan ikuisesti myynnissä. Muista sen tarkemmin asiasta, kun Jälkkärin kova koraus ja Sippi meni ja aamulla heräsin sairaalasta ja kartanokia oli pielessä ja sanoi, että anteeksi, mä luin väärää sivua. Siinä meni koko seppi. Mä oon rallikuski ja satutin itteni ja mä siirryin simulaattoriin ralliin. Ja elämä on ikinä oikein niin sanotusti helppoa, et mulla olisi tuotu kaikki tarjoukset